Pelaajapodcastin kaamoskalenterissa on moneen otteeseen mainittu tasoloikkapelit ja niiden tarjoamat teemavariaatiot pelien leveleitä koskien. Jää- ja lumimaailmat sekä porottavat aavikot kuin myös vesikentät ovat peruskauraa, mutta hyvän tasoloikkapelin tunnistaa aina levelistä, jossa on vihreää, aurinkoista ja kesäisen letkeää. Tässä tapauksessa ensimmäinen Jack and Daxter ei tee poikkeusta sääntöön, vaikka kyseessä onkin niin sanottu saumaton pelimaailma. Ladies and Playboys, tämä helletrippi sijoittuu Jack and Daxter-pelin Geysir Rockille. Kyllä, sanoin Geysir ja kaikki gay-vitsit voidaan nyt sitten kertoa, jos siltä tuntuu. Okei, vieläkö? No niin, jatketaan. Ensimmäinen Jack and Daxter-peli on tunnettu jatko-osinsa nähden värikkyydestään ja iloisuudestaan. Jatko-osien juonipainotinen synkistely on vasta pilken Naughty Dogin silmäkulmassa, ja pelaajan makuhermoja hemmotellaan huikean toimivalla tasolaginnalla ja oman aikansa parhailla videopeleissä koskaan nähdyllä grafiikalla. Tämä graafinen ylivertaisuus käy ilmi pelin ensimmäisestä alueesta, Geysir Rockista, joka on leppoisan vehreää metsikköä kauniilla auringonpaisteella höystettynä. Loistavaa kamaa talvimasiksen parantamisen siis. Tätä peliä kun katsoo liikkeessä, ei voi kuin haikailla sen hartaan toiveen perään, että Naughty Dogin kaltainen grafiikkamestari pelitalo vaihtaisi Unchartedin ja Last of Usin kaltaiset fotorealismisynkistelyt vähemmälle ja keskittyisi Jack and Daxterin kaltaiseen piristävään pastelin sävyiseen karamellitykitykseen. Samalla kun luon vihaisen katseen aiemmin viime vuoden puolella julkistetun Unchartedin, jatkan tämän pelin ja etenkin tämän levelin pelaamista ja pakenen mielessäni pois tästä talven viimasta ja kylmyydestä. Tee sinäkin niin. Huomisessa kaamoskalenterissa yhdistyy kaksi suomalaisten suosikkiasiaa. Turpaanveto ja virtahevot. Mitkä helvetin virtahevot? Kuka näitä kirjoittaa? Hei! Miten virtahepo liittyy mukaan suomalaiseen? Hei!